brr bro. Sulla on brr väli. Morjesta, ja se on Osmonautti tässä näin uuden videon parissa. Ja tänään me ollaan tultu Blockfesteille vuoden odotetuimpaan tapahtumaan, jossa on aina hullui meininki. Ja tuttuun tyyliin tällä videolla on kaikkea keikkamatskuu, backkärikontenttia, jne. Kyllä enkin tietää mikä on meininki. Heitä yksi aura. Mikä on aura? Ei ku, tää ei hiffaa. Kyllä te tiedätte. 10 minuuttia suunnilleen näitä alkaa keikka. Millaisia fiiliksiä sulla on tässä hetkellä sun päässä? Mitä mä sanoin viimeksi? Jos sulla on keikka alkamas, sä oot festareil, ja Osmonautti ei oo siellä, sun keikka alkamas, niin sulle ei oo haippii. Tiedätkö kenen keikka alkamas nyt? Kenen? Ja tiedätkö kuka täällä on ennen sua? Lainaten. Kyllä te tiedätte. Ei ollut todellakaan mun original juttu. Te tiedätte jo. Musta oli niin hyvä. Se vois printtaa tyyliin paitaa. Joo, todellakin. Muista sit just ennen keikkoa näkyy jossain vähän. Sillä jengi vaan näkee, että sä oot, niin sit jengi tietää. Jos Osmonautti ei oo mestoilla, kun sun keikka alkaa, sulla ei oo haippia. Moro Osmo, terve! Merister. Merister on noin bärissä, otanko? Onko me näytä? Unspoken. Saadaanko muutamat kommentit, että keikka oli äsken näin tälleen näin boom boom boom. Miten keikka meni? Ensimmäinen Blockfest solo keikka. En mä tiedä, jotenkin vaikea sanoa. Mä en jotenkin ehtinyt laskeutua tosta, jos mä olin peitoalla vielä niin kuin silleen koko päivä eilen kipeä. Sit on ollut ihan vitu kujaltasti, että se koko päivä. Niin, niin. Mut siis ihan vitun järkytys paljon tuolla jengi. Rehellisesti silleen, että mä olin mitään helvettiä. Siis odotukset 14.35 striitin avaus perjantai. Jengi on tietysti duunissa tollaan. Ne vittu oli tuo hullua nähdä paljon tuolla jengi. Et ihan vitu hyvin siihen nähdä. Ja neljäs keikka, niin ääni nyt meni, kun mä oon ollut kipeän taas. Niin ääni siinä kräkkääntyi, mutta fiilis oli tärkeä. Kotkan meripäivillä oltiin siellä ja se oli sun eka keikka. Joo. Siitä on itse asiassa tulossa video, kannattaa tilata kanavan, että missä sitä videota, niin siellä on enemmän vielä matskua. Äijä ekosta keikosta. Vitu jää. Kiitos. 9 kertaa mä oon heittänyt tuohon koriin tänään. Vittu mä oon tehnyt jokaisella koriin. Mä näytän miten menee hommaa. Vittu mitä meininkiä, vittu sukkana. Sulla on niin paskaa. Mun kardaa mua. Eka moka tänään. Ei, kattokaa kun Osmo leikkaa tuon. Kattokaa kun Osmo leikkaa tuon yhä. Tietenkään laitat tuon videon. Sä oot leikkaamiseks niin? Joo. Ei sure. Ja tän sä laitat, kun mä et ole. Tuon sä laitat. Tuon sä laitat. I know you. Sana ja sawa enää. Nyt kyllä vedä keikkaa hyppää käsiteenä. Ja tässä
Aika hyvä. My first baby. Siellä. Tää on hyvä plan. Mitäköhän vitun tuota himoa? Ai vittu. Toi on sairaus. Otan pari vielä. Pitää olla täydellinen. Otan vittu monta. Te olette täydellisiä omina itsenänne. Ei kiinni. Missä ei missä. Sipua lisää. Lisää ja lisää. Esimerkiksi otti. Pelimaan tekijä otti. Kävi heittää eksää. Sano vaan viimaa päin. Antakaa iso ääntä, EGG! Come on. Lippis Vinos niinku ysärin. Me halutaan kuulla muutamin sanoin. Sä avasit tänään Blockfestin stadion stage, tälleen päälava näin. Just te, jotka katsotte tätä tilannetta, te olette lellinyt mut kerma perseeksi, niinku Gettomassa sanoo. Suomi rappi lellinyt mut kerma perseeksi. Niin te lellitte mut niin paljon, mä oon saanut koko kesän, niinku kaikista isoista festareista, mä oon saanut tosi hyviä slotteja. Niin, kun mä oon niin hyvin slottei, musta tuntuu, että mä oon vetänyt 90% ne keikat. Mutta tänään, kun mun pistettiin kello 14, mä olin sille, ei, mä annan kaikkieni tähän keikkaan. Se Zorro-juttu tuli siitä, että Zorro on mun niinku esikuva, karismaattinen äijä. Tuntuuko se silleen, että Zorro elää sun sisällä? Sä oot niinku Zorro, sen niinku reborn. Ihan vittu sama, mitä sä sanot tai kuka sanoo, tänään mä oon Zorro. Ja mä päätän sen, mä oon Zorro. Ihan sama kuka mitä sanoo. Arvo, mikä mä oon. No? Mä oon itseasiassa, nehän kutsuu mua. Mä kävelin tossa alueellakin. Joku tyyppi tuli sanoa mulle, niin sä oot puuha pete. Se menee sit läpi. Joo. Se menee sit helppo. Sä niinku remontoit YouTubessa kenen tälleen näin. Ei, sun on helppo lähestyä se meinaa. Joo, just näin. Kiitos vielä. No worry, vittu. Kiitos. Tää on mun kiesi. Täällä mä tulin tänne. Joo. Tälleen näin. Täällä on mun ja mun bändi. Joo, meinikin. Keikan jälkeinen uusi feidi. Noin. Osmo tekee siis joulua. Joo. Sillä oikeesti niinku... Mikä sun kanava on niinku? Ota mä. Eiks oma Osmonautti? Osmo, älä tee mulle likaisesti. Ei sä näytät hyvältä, sä näytät hyvältä. Kuva toisesta kuvakulmasta. Vähän sivusta. Vähän tosta vielä. Ai täältä. Ei ihan tos bro, tuli vähän Didi kuvakulma. Tuu silleen tos noin. Noin. No, pitääks mun kamera yhä vaan alhaalta? Okei. Silloin 2018 me oltiin ekan kerran täällä. Mä heitin 10 leukaa. Arvomat mä jaksan nykyään. No. Ehkä 3. Sun pitää keep it. Ei, mutta se juttu oli siitä, että kun mä olin silloin, mä olin laiha, mä urheilin vähän enemmän. Kato. Nyt alkaa vähän palaa. Jos sanot viikon itelles, kun sä teet 15. Go! Yeah.
Mitä toi on? Vittu tu siis. Siis oota. Me kuvasin jotain omaa meininkiä. Yhtäkkiä äijä tulee jostain. Mä näen jotain niinku ottaa mun silmään tälle. Ottaa silmä, eiks niin? Mitä äijä? Mikä toi juttu on? Tää on tämmönen koru. Ei vittu saa. Tää on tämmönen. Siis tää äijä on kilahtanut. Mitä jätkä? Veli. Ei vittu. Oota. Jääks mä? Mitä nää äijät tulee yhtäkkiä blokeille? Mitä nää äijät tulee blokeille yhtäkkiä? Täällä on uusi meininki täällä. Räppirahaa. Oota. Räppirahaa. Kato. Tule sanon niille. Oota. Se on vaan brrveli. Brrveli. Se on vaan brrbro. Se on vaan brrveli. Blokeille pitää olla aina uusi Shane, hä? Sä näetellyt! GG! My God. Tässä on niinku chain jengi tässä. Joku päivä mä pääsen teidän kerhoon. Joku päivä mä oon teidän. Sä oot liigas. Sä pelat bro. Joku päivä mä pääsen teidän kanssa hengaattia. Joo veli. Sit kun mulla on chain. Nyt me löydettiin myös se mies. Kyllä te tiedätte, lepakot ei koskaan nuku. So many dead president. Siis Ilosaari-vlogissa so many dead president. Ilosaari-vlogissa me oltiin silleen, että kaula kylmää, rantes kylmää, suus kylmää. Jatkaa vaan rauhassa. Nyt se on siinä. Nyt se on tässä näin, sä näet. Ai nyt. Infinity Links. Me oltais tarvittu sut tossa noin 3 minuuttia sitten, me oltiin kaikki silleen Sit sä olit jossain. Mut meininki ei oo ilman mua, veli. Mut tossa oli meininki. Ai oli. Toti sä puhut siis cap. Kiitos Blockfest! Siis nyt tapahtuu jotain outoa. Tää ei tuli sanomaan, että otetaan kuva näin. Siis oli silleen, recreatataan tää kuva. Mä jäin Ibe joskus 2018. Eikä okay. Osmo ottaa. Noin, tää on kova. Joo, tää on, joo, tää näyttää leikin. Tää on ihan vittuun hyvä. I got you a man, a lot of the way. They cheat on my pet, they come in my cage. They beat me good. I'm pushing P.
Pete. Yeah, she not a lesbian, fuck Pete, she turned lesbian. Pushing Pete. I'm pushing Pete, push Pete. You pushing Pete, I'm pushing Pete, I push Pete. Y'all got a word that color me slack. I'll be talking about the car. Yeah. Just like my life a bird. Spinning up first and I thought. I mean the different people. Gana on tyyli hitain biisi. Miksi engel vaan mospitin siihen? Ihan vitu random, mut no, ei siinä. Tos äsken Späkkärillä me nähtiinkin sille ensireaktio silleen tosta Janeista. Ja kuvasi jotain meininkiä. Mä mitä vittu yhtäkkiä tällä lailla Jane. Oh, nyt mä vasta tajusin, tossa on sama meininki vähän kuin eikö sille tyyli Uzil vai Farrell? Eikö kummalla oli toi meininki? Joo, Gucci meininki. Molemmilla. Vai on? Joo. Operoi säveli. Osmo official matkoil. Siis oota. Official oota. Traveler veli, siis, sainattu. Siis oota. Sainattu bro. Kattokaa, tää puhuu puolestaan, tiedätkö? Ai vittu. Mä en ois nähny vielä mitä näyttää. Tää niinku... Niin kela! Oota. Haluatko kuvaa? Oota. Mä ottaa susta kuva bro. Oota. Voit sä ottaa silleen ees, silleen tiiä, näin. Näinkö sun naamu? Miten tän on täällä meijisistä ja tällä? Meijisikin, sä oot se äijä bro. Oota, okei, okei. Kaikki hyvin bro, kaikki hyvin bro. Okei, okay, tässä on mun first time reaction. Ei oo vittu totta. Siis bro, siis eikö se hullu? Ei ollu kuva ennen mua. Sä oot postannut ennen mua. Sä voi pitää tosu. Sä voi pitää tosu. Kaikki rakastaa Vilmiä ja viisi. Fitness Vilmi, nenä tää. Miten on nyt jo muka päivä vika keikka? Tuntuu, että tää päivä on kestänyt kuin 2 tuntia. Ihan sairasta. Mun nyt alkaa Mick Millin keikka. If you really have a good time, make some noise in this bitch. Yeah! Look at me rise, woman. Put on in my new bitch. Take away the one in those clips. On the wall of my wrist. Bust down. We got in battles like I couldn't win it. You want me? Vittu! Give me heads up, man. Jotenkin Freak Meal soittaa tän biisin. Every time in my trap I'm on a rainbow. And in the neighborhood of Philly that I can't go. For real. She said, oh, you rich, rich, you so rich. Jump, stand up. Jump, one, two, so one, two, three, jump. Jump, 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 jump. But these Philly niggas are cool with me. I'm a random. All I know is that I'm vittu, tää äijä meni mospittiin. Se on siellä jossain ihmisten keskellä tällä hetkellä. Back everybody up! Everybody, make a circle! Make a circle, y'all!
down, hold up! Open that shit up, open up, open up, open up. 1, 2, 3, go! Me Lil, Jerry, I got it on the road. She said, she looking so pretty, she give me that weed and back in the road. Sairas, I am retaining cause in the mosh pit. I'm on the streets, y'all. I don't know how to mosh pit. I was coming to fuck with y'all, but I almost ran out of breath. Blockfest päivä 2 lähtee nyt käyntiin. Polo uusi, mikä mulla ei ollut kertaakaan vielä päällä. Tietenkin Blockfestin takia piti hankkia uut drippiä. Joku spessupolo tälleen näin. Okei, okei. Nopeampi kun stylaa sen gigi. Inside shit. This track oli yhdelle ihmiselle, joka oli täällä. Okei, okei. Kattomassa mua. Eli täällä on niinku biffiä tullut tätä sieltä. Ei oo biffiä tullut. Vuokas 2024 aiheutti ison riidan, joo. Joo, joo. Mä oon uus bitch, baby, mä en kiinni ota. Moni ei
tiiä, mut joskus 2018, oliko se tammikuussa, me oltiin katsoa vähän gigi yhdessä. Verge Henrik. Jep, me oltiin siellä, mä kuvasin Verge Henrikon kanssa jotain klippiä, sä oot siinä vierellä. Mä oon silleen, oho vitsi, et voi jäljittää kuussa niin paljon. Joo, se jäi ihan semmosia babystyöttejä. Joo, joo, joo. Keikan jälkeen täällä hengaamassa vähän Verge Henrikin kanssa, mitä ei. Ihan näin, joo. Mitäskään, mun pitäis sanoa, mä oon vitun jäässä, vittu jännittää vitusti vielä viisi. Sitä ei oli siinä vieressä, muistan sä katsoit, että sulla oli siinä, kun me tein semmosen intron. Tai joo. Sen mä olin siinä intros jonkun vuoden. Saitiin intros jonkun vuoden. Kyrpää tällä ja pää tässä, että saatte se näin siinä. Ja nyt me ollaan tietysti täällä näin, että we be rebated. Me söpöillään täällä Osmokaan nyt. Tää pussaillaan, me mennään nyt tonne. Kaikki on mahdollista. What up, gangsta? Blood. What up, gangsta? Yo, yo, yo! Haluatte pidätte ääntä? YP026! Oh shit! Mikä meininki? Tulo! Mua teidän järjestittää! Watch out, mä en missaa! Me pitkä mua sniikisti pissaa! YP026! Ne on tullut väkki sinun kengin askuun! Yo, Block, me pitää käydä vittua entä juttu Browninen, ha? Meillä on yksi biisi saanut vielä heittää. Let's fucking go, Paine! I see! No niin, Blockfest, nauttikaa vittu! Yhtä, let's go! Steppasi body, minä mun maalista. Mä skore seppinu niinku maali. Täällä on meidän jalkoni bodies. Se imi mun digi, kun mä olin laadis. Se peli lopu miikos mä en oo stadis. Tän herran on tänään sykkärit, let's fucking go, man! Steppasi body, minä mun maalis. Tää ei kestä mun banaani. Mä teen tänne mun jäädä kavaanis. Tän muiden fila... YP 0 school! YP 0 school, man, nigga! Yo, Blockfest, mä haluun hetkes lähtee Malagaan, se teille ok, hä? Iso ääntä! VJ!
Ota tämä on joku teknistä ongelmaa menossa. Mitä vittuu, biisikin. Nyt biisi lähti kokonaan, mitä helvettiä. 2022 blogeilla oli sama juttu kuin nää ja toi lavalla vittu. Mennä ota nyt. Mitä vittua? Kattokaa se mikki. Laira. Okay, now the drip check. Drip check. Yeah! Got it. 360. Yeah.
hyväksi. Running, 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 I'm a
Studios fucking superstar. Made it like a rock star. Hey, made it game. I used to go from housewife to a sneaky lane. Got you flying around in all type of bands in the road. Did you used to ride in a Ricky D? Got me. Tää on yks maailman parhaista Beast Witches biisissä, mitä mä tiedän. Tää on ihan vitu hullu. I'm on that. I'm Mr. Blockfest 2024. Tää on mun kuudes kerta tää. Ei kuusi vuotta sitten ole. Olis kerta tää. Vittu. Tänne tuli kuortuspainet. Joo. Ihan sairaan hauskaa oli. Huhhuh. 21 Savagein keikka oli hullu. Sitä mä ootin eniten koko viikonlopulta. Ja mä vaan sekosin täällä. Ja super haikee fiilis, koska vuoden odotettu viikonloppu on nytten purkissa. Ja niin on myös tää videokin nyt purkissa. Kiitos kun katsoit tänne asti, kiitos Blockfest vuoden parhaasta viikonlopusta. Tilaa kanava niin et missaa vastaavia videoit tulevaisuudessa. Tän kesän festareilta tulossa näitä vielä joku 5 kappalea ainakin. Kommaa alas MP-videosta, seuraa IG ja TikTok @osmonauttyit. Kiitos se on moi.